Verrattuna moneen muuhun maahan, me suomalaiset olemme todella ympäristöystävällistä kansaa. Meillä on maailman puhtain luonto ja sellaisena se pitää myös säilyttää. Minulle ympäristöystävällisyys tarkoittaa sitä, että luonnossa ollaan ja luonnonvaroja käytetään kestävällä tavalla eikä sotketa. Ja jos sotketaan, niin aiheuttaja siivoaa jäljet. Saimaa ja Suomenlahti ovat korvaamattoman arvokkaita ja herkkiä ekosysteemejä. Molemmat ovat tärkeitä kalastukselle, vapaa-ajanvietolle, liikenneväylinä ja turismille. Meillä on hyvät pelisäännöt vesien suojelemiseksi. Saimaa ja Suomenlahti yhdistävät kaikkia kaakkoissuomalaisia. Luonnonsuojelussa tulee pakon sijaan pyrkiä aktivoimaan ihmisiä vapaaehtoisuuden kautta. Kaikki suomalaiset rakastavat luontoa ja valtio voi tukea vapaaehtoisuuteen perustuvia hankkeita esimerkiksi soiden suojelussa. Pien-Saimaan kosteikkohanke, jossa oli tavoitteena rakentaa vapaaehtoispohjalta 5 kosteikkoa, onnistui loistavasti, kun maanomistajat rakensivatkin kosteikkoja yli 30. Tämä oli menestys, se keksittiin täällä Kaakossa ja tästä toimintatavasta tulee ottaa oppia koko Suomeen. On selvää, että teollisuudessa ja energiantuotannossa on mentävä kohti saasteettomia ratkaisuja. Ydinvoimaa voidaan käyttää, kunnes keksitään parempi vaihtoehto. Lappeenrannan teknisessä yliopistossa tutkitaan kovasti aurinkovoiman käyttöä ja tapoja, kuinka sillä ratkaisataan tulevaisuuden energiaongelmat. Näitä ratkaisuja tulee kehittää vauhdilla, niihin pitää panostaa ja ottaa nopeasti käyttöön. Tiedetään jo, että aurinkovoima voi ratkaista Suomenkin energiaongelmat ja energiantarpeen hyvin pitkälle. Puhtaassa tulevaisuudessa on työtä, mutta yhdessä voimme varmistaa Suomen metsien ja järvien sekä meriluonnon säilymisen puhtaana myös tuleville sukupolville.